Ui, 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 moro taas. Ui, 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 yes, yes. Mä oon selvinnyt hikisestä leffamiitistä, mikä oli viime lauantaina. Katso video. Ja sitten mä selvisin edistä live-lähetyksestä, kun Henkan kanssa tuossa vähän halloweeniteltiin sitten. Mutta mä ajattelin, että kuitenkin live-lähetyksestä huolimatta, niin pidetään tänään sitten ihan normaalisti tehdään tota unboxeri-lähetys, koska niinku mulla on sillä tavalla, jos mä jätän viikon välistä, niin sit kun mä kaappaan näitä samaan tahtiin, niin sit mä menen sekaisin, niinku, että hetkinen, oliks mulla tää jo? Siis niin kun, tää laatikko oli kaappaamatta, ja siis tää, tämä unboxasi jadi jadi jadi, sitten oikeesti jouduin, silloin viimeksi miettimään, että ei vittu, mä, onks mä tästä filmistä puhunut, niin en mä muista. Eikä mua huvita katsoa niitä läpi, että etsiä sitten, että niin kuin, tiettyä tiettyjä filmiä, niin sit mä ajattelin, että ei vitsi. Mennään tästä, mennään tästä niin kuin tällä eteenpäin sitten ja tehdään unboxeri nyt sitten. Ui, ui, ui. Ja tässä on meillä laatikko, kyllä. Tää oli pikkusen vajaa, mutta onneksi sitä korvaamassa on tuossa tavallista, tavallista tota noin niin muhkeampi toi, toi mail call, niin kuin tuossa kuvauksessa luki. Mutta aloitetaan sitten jo. Ihmiskalasta, ui, ui, troma. Onks tää tää Bloodhook? Ja tää on ilmeisesti Troman levittämä leffa, ja Castle Video näitä on haalinnut sitten ohjelmistoonsa. Olen katsonut tämän, ja tämä on helvetin tylsä elokuva. Mutta mä tykkään tästä kannesta kyllä, että tommonen helvetin iso ongenkoukku ilmeisesti on menossa muijan perseeseen tai jotain niinku. Mistähän tämmönen idea? idea siihen on sitten tullut. Mutta joo. Muski Madness on suuri kalastuskilpailu, joka sekoittaa pohjoisen erämääkulan elämän. Annaan mä arvaa, että se pormestari sitten on sitten siellä, että, että niin kuin, joo, ei me voida nyt, vaikka tällä murheella liikkuu, niin ei me voida tätä, katsota, tätä tapahtumaa perua, koska se on meidän suurin tapahtuma ja meidän kylän talous riippuu siitä. Niin siinä varmaan lukee. Siis mä en todellakaan muista, mikä tämä juoni on, mutta ei se kauhean hyvä filmi ollut. Se on ihan varma. Sitten joku Virgin Videos Slam Dance, Kalman tanssi, Tom Hulked, Harry Dean Stanton. No Harry Dean Stanton on tietysti se äijä, ketä Alienin ensimmäinen uhri. Siis jos ei lasketa sitä, että se tuli John Hurtin. Ei John Hurtin, Kuka John? John, John? jotain. Niin se tuli, tuli sen mahasta mahasta sitten, mutta Harry Dean Stanton on niistä trukkereista ensimmäinen, minkä täyskasvuinen alien tappaa. Mutta mä en tiedä, miksi mä puhuin siitä, koska mulla on kädessä nyt ihan eri elokuva, kun, jonka nimi on Slam Dance ja valmistusvuosi 87. Joo, hei, tämähän on tupla kappale. Mulla on toi Virgin hylly on tossa. Näette tuossa ihan suoraan edessä tämän, niin kuin, tämän toisen kameran, niin siellä on Slam dance, joten Myyntiinhän tämmönen sitten on pakko pistää. Ja samoin kuin ihmiskalasta löytyy suoraan tuolta edestä. Se on kyllä nyt mukavaa. Ai, et saa, mä, mä varmaan aikaisemminkin mainitsin, mutta niin nyt on kyllä mukavaa, kun ne on hyllyssä. Niin paljon helpompi löytää kyllä kamaa, että Uskokaa pois. Mutta se oli tupla. Ja tääkin on tupla. Keskipäivän painajan. Ihan siko hyvä. Niko Mastorakis on ohjannut tämän mm. toiminta-elokuva. Ja tässä on tää äijä. Sanotaan, nyt toi. Kuka tää nyt oli, tää? Mikä on aina pahis. Voi vitsi, mulla on taas, taas hirveä ajatus katkos. Brian... Ah. No, se mikä näyttelee Blade Runnerissakin. Joo, ja sitten on tietysti Niko Ma Mastorakis vakio. Eli, eli, tota niin, George Kennedy on tässä kanssa. Joo, tämähän on vauhdikas filmi ja tässä on hauskoja tämmösiä zombeja. Tää vissi oli, oli va vähän leikattu, mutta niin tääkin on kakkoskappale, Että niin kuin, täytyy sitten tämäkin pistää myyntiin jossain vaiheessa. Ui, ui, ui hyvä. Jos et on nähnyt, niin suosittelen erittäin lämpimästi keskipäivän painajasta. Polttava katse! Joo, tääkin on tuolla. Tääkin löytyy tuosta suoraan hyllystä. Voi vitsi, miten tää nyt onnistuu tämmösiä niinku tulee tähän niinku heti, heti laatikon täydeltä. No kuitenkin, siis mulla on ollut tämä joku varmaan vuoden, mutta mä en, en oo kerännyt katsoa. Kuulemma, tämä on ihan hyvä. Tämä on joku tämmöinen noita homma, siis niin siis jossain Virginiassa, mitä tuota 1600-1700-luvulla tai jotain semmoista. Mutta näyttää aika spookille. Jees. Mutta joo. Itse asiassa ne, ne kaksoiskappaleet, mitä mulla tässä on, niin ne on kummakin pieni koppa, on kummakin iso joten eipäs, eipäs laiteta noita hukkaan sitten, koska se on ihan eri asia, että on iso kuin taas pieni vai mitä? Mitä mieltä te olette katsojat? Keräättekö niin kun, kerätte sitä mieluummin vai pieni Mä kysyn tietään jo vastauksen, koska tosi keräilijä ei vastaisi, että kerään nimenomaan pieni Ellei sitten se ole joku semmoinen spesiaali juttu, esimerkiksi joku Vipcon Strong, strong Uncut tai jotain semmoista, mutta mitä te olette mieltä? Vastakkaa. Sitten meillä on hei mainstreamia. Robin Williams, Jeff Bridges, The Fisher King. Ja tämä on siis Terry Gilliamin elokuva. Ja Terry Gilliam elokuva, mitä en ole kyllä koskaan nähnyt. Lieneekö tämä hyvä vai huono? En tiedä, mutta niin ainakin hyvät näyttelijät siinä on ja ohjaaja on hyvä. Tai sanotaan... Eh, Terry Gilliam ei ole missään nimessä mun mikään, mikään semmoinen suosikkiohjaaja. Se on hyvin epätasainen ohjaaja, mutta se on tehnyt tosi hyviä, mutta on se tehnyt kyllä tosi paskojakin leffoja. Mä en tiedä mihin, mihin kategoriaan sitten hänen tuotannossaan tämä Fisher King sijoittuu. Mutta niin kun, kyllä tämä pitää katsoa ihan varmasti, kyllä tämäkin. Yes. Sitten, oi oi, Michael Madsen, Reservoir Dogsista suoraan. Hetkinen, minä vuonna tämä on tehty? 92, eli Reservoir Dogs, niin Saunan vuonna tullut kuin reservoinnoksi tämä elokuva. Ja ui ui ui, Patrici Arkuette, toinen Tarantino, tai no Tarantino Associated-näyttelijä. Sehän on True Romansessa, mikä ei ole siis Tarantinon ohjaama, vaan Tarantinon käsikirjoittama. Mutta niin kuin kuitenkin Tarantinosta, se Tarantinosta ja tässä, mutta niinku sitä mä yritin sanoa, että tässä on varmaan kovan luokan pyssy, pyssy sitten. Ainakin nämä näyttelijät assosioi siihen nimenomaan Tarantinon takia. Sitä yritin sanoa. Kun matkaan tulee nainen ja mutkia, niin häristä tulee kovan onnen kundi. Mikäs tämä englannin nimi? Trouble bound. No Ihan, kai ihan ok suomennus sitten. Tällainen nainen tulee vastaan vain kerran elämässä, ja sekin on aivan liikaa. Harry ei voi uskoa onnea, kun hän voittaa pokerissa paksun tukun rahaa ja Lincolnin. Hän suuntaa auton keulan kohti Nevadaa ja yhden suurempia voittoja. Mutta matkaan tulee mutkia, auton takakohteista löytyvä ruumis ja mafian tappajat. Kun matkaan tulee vielä nuori mafia Kit, on häriä melkein mennyttä miestä. No ne tää. Tää on varmaan joku toimintakomedia. No niin, mä sanoinkin, että toimintakomedia. Kuoleman varjo ja ui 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 Michael Ironside. Ja mm. Joo, joo. Tää oli siis mun Michael Ironside imitaatio. Joo. Vittu Michael Ironside, se on kova jätkä. Ja siis kuten tässä kannassa lukee Total Recall. Ja muitakin monta hyvää pahisroolia on sillä, kuten esimerkiksi Highlander 2, <tuh> mutta ei siitä tässä jaksossa. <tuh> Rachelin kannalla kulkee kuoleman varjo. Okei, okay. mikä sitä toimintatrilleri? Näkyypä huonosti toi musta teksti tuommoisella niinku tumma sinisellä taustalla. No joo, en mä nyt jaksa lukea takakanta, koska mä just luin yhden takakannen, mutta niinku joo. Kummatkin nämä on Egmont-filmi ja siis Fisher Kingin kanssa Egmont-filmin julkaisemia. Ja ne julkaisi kyllä paljon tämmöstä. Se videolla, direktu video kamaa kyllä. Mulla tulee Egmont-filmistä paljon mieleen. Vähän, vähän, samankaltainen julkaisija kuin Showtime. Sinisin ja kansineen. Mutta niin kun, näillä on vähän samantyylistä kamaa. Ja siis ihan ok julkaisuja siellä on kyllä. Mutta niin kun, on siellä paljon kyllä. Siis ne on julkaisu ihan helvetistä. Mä näytän joskus, mulla on tuolla, on tuolla tuo takana on toi Egmont hyllyn. on vielä helvetistä tyhmää paskaa kamaa, mutta, niinku, mutta niinku, kyllä siellä jotain hyviäkin on kyllä. Ja sitten vähän samankaltainen elokuva kuin tää, tää tota, kovan unnen kundi. Siinä on tyttö, siinä on mies, pyssy ja aavikko. Niin tota, viimeisellä matkalla he etsivät rakkautta, mutta rahakin kelpaa. Äh, Jennifer, Jennifer, Rubin, Jim Metzler, näin ei sano mulle mitään, nää ei tyypit mies ja uh, Rahoinen on matkalla Rimoon, jossa hänen on tarkoitus aloittaa uusi elämä, mutta hän tekee kohtalokkaan virheen antaessaan Cheville tämän, ja tämän tyttöystävälle kyynin ja näiden ajettua autonsa ympäri. No niin. Eli liftarit tulee autoon ja sitten tapahtuu kaikkea ja toimintajännitys on tämän genre. Hei, pistäkää ihmeessä mulle viesti, jos tuonne kommenttikenttään, jos te, te olette niin yhtään nähnyt näitä, mistä mä sanon, että vittu en ole nähnyt kyllä yhtään. Varsinkin Michael Ironside kiinnostaa. No. Sitten jälleen kerran. Juo, kuolon juokso, Egmont film. Ja tosiaan jännitys ja 92. Nämä on varmaan kaikki 92 vuodelta nämä. Tää oli 91. mitä tää oli? Tää oli 91, 91, 92 vuoden filmen jo. Ja sitten tässä on tää Robert Urik, mikä se on aina taattu merkki siitä, että kysymyksessä on varmaan joku hyvin laadukas TV-tuotanto jo. Varmaan just jo. Mutta niinku hän on rikas ja mahtava ja nyt raakatappaja nyt hän jahtaa vaimoaan. Hui, Sharon on nuori ja kaunis. Jimmy Lee kuuluu Texasin rikkaampisiin mahtiperheisiin. Heidän avioliittonsa on idylli. Kaunis julkisivu kätkee ruman todisuuden. Erään yönä Jimmy Lee tappaa ja Sharon on murhan ainoa todistaja. Hänen on paettava henkensä edestä. Siis tosi, tosi kuulostaa niin tosi geneeriselle typerälle TV-trillerille. Niin tuskin, tuskin, siis aika tylsää saisi kyllä olla, että katsoisi. Ehkä se päivä vielä koittaa. Sitten Egmont-filmin pinkki logo näkyy tässäkin olevan Michael Nouri-elokuvasta Hidden ja Season Hublé jostain elokuvasta, jonka nimeä en muista. Hu Huumeita, kiristystä, murha, täydellinen paljastus. Mm -hmm. kaikki, kaikki näyttää, siis kuulostaa samalta. Siis tommonen joku kiristys ja joku, joku tämmönen vittu, ah, boring. Näissä piirissä ihmishenki ei ole minkään arvoinen. No, ihan hyvä kuva siellä takakannessa on kuitenkin. Andy pestaa entisen poliisin Dave Murphyn tutkimaan tapausta ja todistamaan sy syyttämään. Paljastuu, että on monia, jotka pitävät Andistä enemmän kuolleena. Joo. Toinen trilleri, valmistusvuosi ysi ja 91. 91 oli hyvää aikaa, jos tykkäsit katsella paljon videolle. suoraan videolle tehtyjä noita, noita tota, tusina trillereitä. Ja sitten. Oi, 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 yes! Vittu, Transworld-video, yes, vittu. Ja valkokantinen Transworld-video, Nomad Riders. Ja tää näytti kyllä, kun mä kaappasin tota tossa, niin näytti kyllä helvetin hölmölle leffalle. Ja erittäin, erittäin niinku kyllä niinku tukevalle kalkkunalle. Tää pitää ehdottomasti katsoa ensi tilassa. Ja niin miksi mä huusin äsken, yes, yes! Niin sen takia, että tota noin, niin, tämähän on vissiin Transworld-videoiden valkokantisista viimeinen, mitä mulla ei ollut vielä hyllyssä. Eli nyt on kaikki, kaikki tota valkokantiset Transworldit sitten niinku plakkarissa, niinku vittu on se jo jotain. On se jo saavutus sekin, jo. Joo, no aina varmaan joku yksi, yks puuttuu, mutta niin kuitenkin. Enkä mä nyt sano, don't get me wrong, niinku, ei se nyt mikään niinku maailman harvinaisin sarja on, mutta niinku, ja varmaan Mad Max on niin harvinaisin siitä sarjasta, mitä on julkaistu. En tiedä, kenties myös Atlantis Interceptors. Mutta niinku, joo, näin on, näin on, että niitä, ni, niitä on sitten kertynyt sillä lailla. ja tosiaan niinku tämä Nomad Riders niin tarvii kyllä ehdottomasti katsella. Mulla on ehkä semmoinen kutina, että mä oon tää joskus pennumpana nähnyt. Ja mä oon ottanut tämän Tampereen elokuva-aitaista vaihdossa ja katsonut, että oi vittu kun oli paska, vienyt takaisin. Mutta en voi siitä olla varma, joten se pitää katsoa siinä tapauksessa. Ai niin joo, hei, tässä oli ihan sika hyvä, sika hyvä takakansi. Se pitää lukea. Taivaan rannalta ikään kuin suoraan polttavasta kesäauringosta, ilmestyi kolme moottoripyörää. Steve Trust. Ai vittu mikä nimi. Steve Trust eli Steve Työntä, ihan niin kuin jostain aikuisten filmistä. Steve Trust liitää leijalla pilviä hipoen vaimon ja lasten seuratessa lentoa maasta käsin. Avuttomana Steve joutuu seuraamaan, kuinka hänen vaimonsa ja lapsensa heitetään telttaan, teltta sytytetään ja perhe menehtyy liekkeihin. Steve jättää työpaikansa poliisin huumeosastolla ja palkkaa ex-vangin nimeltä Larsson, jolla on hyvät suhteet alamaailmaan. Moottoripyörä liikan suorittamat polttomurhat oli tehty vaikutusvaltaisen huumekauppiaan Watchin käskystä, mutta tarkoitus oli hieman pelästyttää, ei herättää koston himoa. Seuraa hurja molemminpuolinen ajojahti. Moottoripyöräjengi on saanut uuden tehtävän. Vajentää Steve Steve Trust lopullisesti. Tasi aikamoisen pelotuksen on kyllä pitänyt, pistänyt tota Steve Trustille, mutta siis niin kuin kannattaa kyllä kunnolla pelottaa, jos haluaa niinku jonka nimi on Steve Trust, saada pelon valta. Ui ui, Nomad Riders. Vittu jes, vittu jes. yes. Fittu, yes. Pakkua, sitten on satana vittu rölli ja vittu minä tulin tänne nussimaan satana metsää. Minä tulin katsomaan tänne videokasettia satana, kun minä olen niin rölliperkelle sieltä. Niin Tuppurainen näyttelee tässä tämmöistä hirmuisia kertomuksia röllistä. Niin. Olen en ole nähnyt tätä, en ole nähnyt tätä. Mutta tämä on sentään saman ohjaajan kuin tota toi, Sonaatti, Olli eikös vaan, Muistan oikein? Kyllä, ohjaus Olli Soinio. Ja siis tässähän oli jotain ihan, ihan hienoja efektejä, kyllä, näin mä oon ymmärtänyt. Jaa, mutta niinku, lasten filmi, niin e, tää on kyllä niinku ihan, tää ei ole välttämättä minun kuppiteetä, ja kyllä, että niinku. No, mennään ohi. Ja sitten meillä on lä vähän lisää samaa settiä. Peppi pitkä, se on seitsemänä merellä. Eli suomalainen lastenfilmi ja ruottalainen lastenfilmi. Ei, tää ei oo kyllä nyt te unboxerin päivä, kyllä tää nyt. Mutta niin kun mä en tiedä yhtään, niin onks nämä jotenkin haluttu ja en mä usko ainakaan tosta röllistä. Se oli Finkinon valkokantinen videolla jälkeen julkaistu. Mutta niin kun, entäs tää Showtime SF-filmi? Niin kuin tällä tälle jotain kysyntää, minä en tiedä. Kai jokin, joku näitäkin varmaan kerää sitten näitä peppi pitkä tossa. Ja joo. Mutta joo, en sen enempää siitä, siitä tota noin, niin alas mitään enää selittämään. Mutta hei, kuulkaa. Niin tuossa alku, alku tota, tai tuossa otsikossa, videon otsikossa tuo ylhäällä, niin sanotaan, niin mä lupasin kertoa elokuvasta Venom. Olen siis katsellut maanantaina semmoisen elokuvan kuin Venom ja tota noin niin... Tälläin trendikkäästi, kun on nyt tapana vlogata, niin kertoa jostain tommosesta hittifilmistä, niin minä kerron teille tuota noin niin venom elokuvasta Elikkä Venom, tää oli tota niin, niin öö, Mä kattelin tän ja siis musta tuli vähän mieleen, että tämä on tämmönen brittinäinen jännitysfilmi. Vähän tuli Giallo mieleen. Eli siis tässä on tämmönen valokuvaaja, joka matkustaa johonkin itä-saksalaiseen, ei siis saksalaiseen johonkin vuoristokylään. Ja sitten siellä on tämmönen Spider Woman, niin kuin siis tämä toinen nimi onkin, että The Legend of the Spider Forest oli tota no niin tän, tän tota se toinen nimi, niin se sitten alkaa selvittää tämän mysteerisen hämähäkkinaisen sitten tarinaa. Ja sitten paljastuukin, että siellä on joku, joku tämmöinen, se äijä on ilmeisesti joku natsi, natsitohtori ja se yrittää tästä, niin kuin, tästä tota, hämähäkin myrkystä keksiä sitten tämmöistä jotain hermokaasua tai jotain. Siis nämä on just näitä filmejä, että tämä on niin vittu tylsä, että niin kuin, sä, sä, haluat tehdä kaikkea muuta, tiedätkö sen ajan ja sä yrität keksiä niin itsellesi niin virikkeitä, koska ne leffassa ei tapahdu yhtään mitään. Siis mulle tulee usein tämmönen fiilis, kun mä katselen jotain italialaisia oikeita gialloja kyllä. Mukaan lukien Argenton tuotanto, niin helvetin tylsää minun mielestä. No vittu, vaan, pistäkää kommenttia sinne alas. Vittulkaa vaan. Joo. Joo, eli tää on supervideo julkaisu, ilmeisesti vähän harvinaisempi julkaisu, tosi siisti kansi, mä tykkään tästä. Tässä on tämmönen, mä, mä aina dikaan, kun on tässä on tämmönen jatkuva maalausti, ja takakannesta sivukylkikanteen ja sitten etukanteen. Tässä on tämmönen hieno, hieno tota noin, tämmöinen vaakatason maalaus. Ja niin kuin sanottu, niin supervideo, niin niitä ei ihan kauhea katalogi ole supervideolla. Missä löydäks mä yhtäkkiä hyllystä, missä on, missä on supervideo, niin en mä näe nyt. Mutta kuitenkin, nämä on esimerkiksi ton julkaissut ton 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 ton. TNT Jacksoni on julkassa, ja kuute Winged Serpentin. Mutta niinku tätä mä en oo ikinä aikaisemmin nähnyt missään myynnissä. Joten hyvällä syyllä voi ehkä epäillä, että tämä on vähintäänkin yhtä harvinainen kuin Kute Winged Serpent tai, tai tota toi, mikä mä just sanoin. TNT Jackson. Mutta joo. Semmonen Venomion, että niin kuin mä en nyt välttämättä suosittele sitä kyllä missään tapauksessa kenellekään. Mutta niin kuin, mä luulen, että se ei ollut se Venomi, mistä haluaisitte kuulla, vaan niin kuin joku toinen Venomi. Joten mä kerron teille tästä Venomista. Ai, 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 ai. Venom Mustamamba, Klaus Kinski, Oliver Reed. Ui, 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 silmää nopeampi ja ehdottoman tappava. Joo, kuten näette tässä hienot, hyvät näyttelijät on Klaus Kinski ja Oliver Reed tässä, tota, niin, tässä jännäri filmissä. Ja tosiaan niin tässä on nämä, joku rosvot menee jonnekin tota niin, äh, Poliisia pakoo johonkin taloon ja sitten siellä talon ilmastointikanavessa on joku tämmönen tappaja, boa, käärme, kuristaja käärme. <coughs> että niin kuin, miksi ne, no ei ne pääse sieltä pois, mutta niin kuin, semmonen leffa. Mä en oo tätä kattonut, mutta sen verran mitä mä oon kaapannut, nähnyt pätkiä tästä, niin se on, se on semmonen, tarvii joskus katsoa. Mutta tästäkään vilmistä te ette varmaan halunnut kuulla. Te olisitte varmaan kuullut tästä Venomista. Musta mamba, joka siis. Ai niin, niin, tää on siis sama leffa, joo. Eli siis Klaus Kinski. Sterling Hayden, Sarah Miles, Susan Jones, Oliver Reed, Nicole Williamson ja Lance Holcomb. Joo. Ti siitä, että, no vittu, en mä tätäkään ole nähnyt kyllä yhtään sen paremmin kuin tätä Venomia. Mutta siis jos te haluatte mun mielipiteen siitä Venomista Marvel-elokuvasta, joka pyörii tuolla elokuvissa, niin siitä mä en tiedä mitään, sitä mä en todellakaan ole nähnyt, enkä halua katsoa. Mä en halua katsoa mitään Marvel-universumin leffoja, koska ne on vitun paskoja, saata. Mä ei kiinnosta hevon vittua jonkun, ketä, ketä näyttelee jotain niin Spider-Mania. Mä ei kiinnosta mikään, mikä trikoon värit on. Mä, ei semmoitteet niinku kiinnosta. Niistä mä en todellakaan, en todellakaan, en, en innostu. Sitten sitten, mennäänpä sitten mail callin. Ähine. No niin, tässähän on meillä vähän tämmönen rohkeampi kansi. Tässä on kolme alastonta naista soittaa viulua. Ja tämän nimi on Fairy Tales, Don Sparks, Sue Richardson, Brenda Fogarty, Martha Reeves. No niin, se on semmonen se on semmonen ähinää elokuva sitten tämä. Prinssillä odotetaan jälkeläistä, mutta jotakin on pahasti syntymäpäiväksi laatu. Kaunotarkaan ei näytä auttavan. Parantuakseen kiroksestaan hänen on lähdettävä keijukaisten maahan. Sieltä löytyy kaikki mahdolliset huokutukset neistyt ja ilotaloihin, mutta löytyykö prinssi unelmiensa kaunottaren? Ainoan naisen, joka pystyy ratkaisemaan hänen pulmansa. 85 minuuttia, mikä tosiasiassa on paljon vähemmän. Se on 10 minuuttia vähemmän, mitä tämä filmi oikeasti kestää. Eli kyseessä on hyvin lyhyt filmi, mikä on ehkä kenties positiivinenkin asia tässä. Ja tässä näkyy olevan paljon alastomuutta. Tässä näyttelee myös, äh, oliko tässä toi Sybil Dunning jossain pienessä roolissa vai kukas se oli. En tiedä, mutta näyttää kyllä lupaavalta tämmönen aikuisten saatu filmi. Ja kasinovideon julkaisu ei ole kauhean, ei ole Kasinovideon yleisempiä kasetteja. Itse asiassa mä oon tätä vä vähän aikaa hakenut ja nyt sitten se törpää sitten. Ja kuten kuvasta näkyy, se on tonen pienikoppainen julkaisu sitten. Tää lieneekö tästä ollenkaan mitään iso koppasta? En usko, kyllä. En, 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 en ole varma. Ja ei ole, ei ole mail-callia, mutta käsitellään nyt tämmönen joku ihan paska box office video suoraan roskikseen. No en tiedä, tässä on Anthony Perkins kyllä. Anthony Perkins ja Don Johnson näyttelijä Richard Crenna on tässä hyvät näyttelijät, mutta ilmeisesti joku TV-elokuva. En mä osaa tästä yhtään mitään sanoa, paitsi nämä näyttelijöiden nimet, mitä mä just sanon. Joo, no, näin eteenpäin vitti kurapaskoihin, saatana. Sitten hieno kasetti Hollywood Series, Jeffrey Hunter, Franz Nuyen, Dimension 5, viides ulottuvuus. Hui, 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 hui. Joo, eli tämä on joku tämmönen 60-luvun agenttiseikkailu sitten tällä aitoon bond henkeä. ja bond hengeistä kertoo joku se, se, sekin, sekin jo jotain, eli kun tässä lukee tämmönen. Tässä, luke, tässä on tämä Harold Sakata Odjob, eli siis se, joka näyttelee Odjobia näissä Connerin vanhoissa bondeissa, tai siis, täh, siis yhdessä niistä, eli kultasormessa, kun se heittelee sitä, tota, heittelee sitä hattua, mikä leikkaa ihmiltä päitä poikki. Joo, mutta tämä voi olla kyllä hyvä, ja varsinkin semmoisille joka dikaa niin 60-luvun agenttifilmejä, niin voi olla kyllä special treat. Jaa Gerit Video on tämmönen Hollywood Classic, Hollywood series julkaisu, ei todellakaan ole, ei oo yleinen kasetti, täkin on vähän aikaa hakenut, mutta nyt se sitten vihdoinkin tuolta Turun suunnalta sitten lähti ei Kotkasta lähti, lähti, sitten tänne päin. Ihan huuto netistä sitten löytyi tämä. Mutta niin hienolta tämä varmasti näyttää muiden Hollywood-julkaisuja, mä en taas näe, mutta niin sinne se menee hyllyyn niiden kanssa. Se jossain tuolla, ne on jossain tuolla. Ne on, no, no okei. Okay. varmaan sitä kuitenkaan näe. Sitten hei, meillä on kaksi, peräti kaksi kappaletta. Ui, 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 ai, ai, ui, ui, agenttitytöt Havajilla agenttitytöt kuoleman rannikolla. Eli ne, jotka tietää pelin hengen, niin kyseessä on saman ohjaajan leffoja. Ja se on tuo Andy Sidaris, kyllä. Ja Andy Sidaris on nimenomaan tutu, tunnettu siis siitä, että se on Havajilla rulla tai siis niin kuin vetää omaa filmifirmaansa ja sen, sen leffoissa yleensä trademarkkina on niin isoryntäiset alastomat naiset ja varmastikaan agenttitytöt havajilla eli Hard Hunted ja agenttitytöt Kuoleman rannikolla tota, eli Savage Beach, ne ei oo kyllä mitään poikkeuksia. Äh, Mulla on se boksi DVD, mä olisin, ollut, mä olisin voinut ottaa tähän esiin tähän videolle sen, mutta niinku boksi DVDillä, tota niin, siellä tota on, on tota, kaikki nää, tai no ei kaikki leffat, koska siitä DVD-boksista puuttuu esimerkiksi Seven Ups, Seven Up puuttuu siitä, mutta niinku useimmat Andy Sidaryksen filmit sitten ja tota noin niin, Kyllä, niissä tissejä löytyy. Ei siinä mitään. Ja, se on se, on se justin trademarkki ja hauskaa, typerää väkivaltaa. Ja nyt näiden kasettien myötä niin mulla taitaa hyllystä löytyä siis kaikki, kaikki Andy Siradiksen, tota, Suomessa julkaistut elokuvat. Eli se just tää Seven Up. Ei kun se on Seven. Seven ja sitten löytyy uh, Hartikettu Havaji ja sitten löytyy tossa oli kuoleman kyydissä Picasso Trigger. Varmasti oli vielä ehkä jotain muuta, mitä mä en saa päähän, mutta niinku... Ei, anteeksi, juu, ei, Star-videolla oli yksi Andy Sidariksen leffa, mitä mulla ei ole. Se pitää vielä hommata, mutta niinku, voi sanoa melkein kaikki. Ja onhan nää nyt hienoja, hienoja, julkaisuja kyllä, kyllä tota näin Finkin on näin. varsinkin, kun näissä on yhdistetty tällään agenttityttöt, eli niinku luoda, luomaan tästä niinku semmoista brändiä. Joo. Hieno brändiagentti tytöt, kuuleman rannikolla, oi, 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 Ai saakeli, saakeli. Eikä tää käynyt ei missään mail callissa Mä jotenkin sekoitin taas. Kato, tää, näin siinä käy, kato, kun on työstää te- teollisella tasolla näitä videokaappauksia, niin sitten äkkiä menee, tota, äkkiä menee, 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 pasmat sekaisin kultaa. Roger Moore, Susanna York, Raimi Milan ja John Gielgud. Wilbur Smithin romaanin mukaan Elmer Bernsteinin musiikki. No mikä tää tämmönen kultaa nyt sitten on? Rakkaus- ja seikkailuelokuva, joka on kuvattu Etelä-Afrikassa. Kultakaivasta maassa. No, no tää on varmaan joku Roger Moore välityö. Tai ehkä elokuva kenties kuvattu ennen Bondia, mutta niin kuin, jouu, ei kai tää nyt varmaan mikään kauhean, kauhean kiinnostava filmi ole kyllä. Ei, en mä tiedä sitä mitään. Mennään, tänne eteenpäin. Kuun jumalattaren aare. No tässä on ainakin kansissa on jytyä. Manson International esittää Euroopan vision. Kuun jumalattaren aare. Joo, pää, tota niin, niin. Moni on maksanut aarteen etsimistä hengellään, mutta kukaan ei ole onnistunut sitä vielä löytämään. Legenda kuun jumalattaren aaresta ei koskaan kuole. Kerta, kerran jälkeen se on houkuteltu onnen onkieltä jäljelle. mutta kukaan ei ole onnistunut sitä vielä löytämään. Ne neljä seikkailuja, jotka ovat tällä kertaa liikkeellä, eivät ole tavallisia aarteen etsijöitä. Huono laulater, hänen managerinsa ja kaksi uutta tuttavaansa ovat tuskin paras mahdollinen kvartetti löytäjäksi. Mutta jos himorikkauksen on tarpeeksi voimakas, voi selvitä suurimmistakin ...vaaroista, joo. Linnea Guikle, eli Scream Queen, klassinen Scream Queen, taas alkaa olla videolla sen verran mittaa jo, että alkaa sanat menee sekaisin, joo. Mm. Mutta joo, siis joo, linja, kun näyttelee tässä Manson Internationalin tuotannossa. Ja tämä näyttää vähintäänkin hauskalle kyllä. Näitä tämmöisiä vastaavia filmejä mulla on hyllyssä kymmeniä. Siis tämmöisiä, mitä ei varmaan ole julkaistu edes DVD Ja jos on, niin ne on USAssa jollain niin kuin, tiedätkö, monen elokuvan boksilla julkaistu. Että siis tämmöisiä, niin kuin, mikä vaipuu lopulta unholaan niin kuin viimeistään niin kuin pari pytän vuoden sisällä sitten. Ehkä. Sitten sitten. Ulli Lommel, yhteystuntemattomaan. Ulli Lommeli varmaan on kaikille tuttu, eli pahamaineisen Bogeyman sakset kurkula elokuvan ohjaajana. Mutta tämä on sitten ilmeisesti vähän tämmönen lastenfilmi, vähän komedialisempi elokuva, Ifo nimeltä, yhteystuntemattomaan. Salainen projekti on juuri päättymäiselle erään tarkoin vartijan yksityisen lentokoneen USA, kun keksiä tajuaa, että puhuvalla tietokoneohjelmalla lentävällä robotilla on älykkyyttä itsenäiseen ajattelukykyyn ja omaan tahtoon. Se on pakko tuhota. No niin, tää on tämmönen teknojännäri sitten. Jännä juttu, tässä lukee IFO, mutta Defense Play on myös sen, sen tota, oikein nimi. Ja se on, mikä on jännä juttu, niin katsotaan taas täältä. Itse asiassa mä menin vähän sekaisin tässä. Vittu tunsi. Koska tässä on toinen Virgin Videon julkaisema elokuva vuodelta 1987. Ja senkin nimi on Defense Play. Eli Virgin Video on julkaissut kaksi elokuvaa vuodelta 1987. Voi ehkä heittää vuoden pari. Ja niiden kummakin, ainakin yksi nimi on tuota defense play. Että niin kuin, mä en tiedä, onko kukaan aikaisemmin huomannut tämmöistä yhteensattumaa, mutta niin kuin mä, mä satuin huomaamaan tämän. Mä en oo kattelu asepeliä, enkä tietenkään yhteys tuntemattomaan, koska vasta, vasta, se postissa tuli, mutta niin kuin, odotaan kyllä innolla. Pitä, mun pitäisi varmaan pitää semmonen defense play ilta, eli mä katson kummakin asepelin ja yhteys Voinpa sanoa, että onpa kyllä nyt kyllä tänä iltana vähän defense play. Oi, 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 siinä muuten on hyvä idea. Ai saakeli, mitä idea. Perkelee, perkelee, mä oon kyllä fiksu, tosi fiksu. Lonkerot! Ei siis Hartwallin lonkerot, vaan niin kuin, öö, videotradin lonkerot. No niin, eli kyseessähän on siis ö, italialainen elokuva Tentacles. Joo, meikäläisen löytyy se tota, Futuren DVD löytyy. Ja nyt löytyy näköjään sitten videotradin toi vhs -säkin. Ei mikään ehkä videotradin ihan yleisin kasetti, kyllä. Mutta ei nyt varmaan mikään älyttömän harvinainenkaan että tota, niin kuin varmaan, siis muistaakseni, mä oon sen, kyllä varmasti on katsonut sen DVD, mutta nyt mä en nyt yhtäkkiä muista, mitä tässä tapahtui. Mutta sen mä pystyn sanoa, että tässä on hyvät näyttelijät, kyllä siinä on Henry Fonda heti takakannessa ja, ja sitten tota John Hustonikin näyttelee siellä ja Bob Hopkins. Bob Hopkins. Oho. Jaa. Niin kuin siis, mä, mä, siis mä ajattelin Bob Hoskinsia, mä eikö siis Bob Hoskins, Hopkins on varmaan eri, eri äijä siinä. Mutta niin kuin, joo, vähän tämmönen tappaja vanha menessä tehty leffa, eläin kauhua siis. Ja tota, niin, niin, harmi, kun mä en nyt pysty selittämään sitä enempää, koska niin kun, siis mä en, mä, en, yksinkertaisesti muista yhtään, mitä siinä tapahtuu. En. Sitten viimeistä viedään ennen supersäkkiä. Ui, ui, ja tää ei ole mikään ihan, tämä ei ole mikään ihan mitätön filmi tämäkään. Kyllä vaan, ui, ui, Brian Thompson elokuvasta Gobra ja Lionheart. Tää tuli voimaa, ui ja ohjaus, oi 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 oi, Niko Mastorakis, eli Ninja-opiston ja pahamaineisen Island of Deathin ohjaama, ja pahamaisen Jiro Boysin ohjaaja ja pahamaisen kymmenen muun elokuvan ohjaaja, mutta se on tehnyt Brian Thomsonin kanssa elokuvan tulivoimaa. Voi parska, kyllä on kovaa, on kyllä niin, on kyllä niin kovaa, uhuhi, ui, ui. ai ai. Sen verran, mitä en mä oo tätä vielä nähnyt, mutta tää menee katseluun ihan ihan siis niin kuin ensi tilassa kyllä, ihan varmasti tämän kanne jo perusteella, koska siinä on toi Cobra näin ja se on ison konepistolin kanssa siinä. Ja sitten mä kaappasin, tässä on Oliver Reedikin, niin sitten mä yhtäkkiä kun mä satuin kattoon sinne, niin Brian Thompson suutelee Oliver Reedia. niin kuin siis... Mitenkään olisi voinut olettaa, että tämmöisessä leffassa on semmoinen kohtaus, mutta niin kuin pitää oikein katsoa, että mistä tässä oikein on kyse. Joo, ai saakeli, ai saakeli. he fucking rules. He fucking rules. Yeah. Oi, oi, mikä koto! Oi, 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 anna palaa paskiainen, anna palaa perkeleen paskiainen, satana paskaperseinen paskasikamulkku. Huh, Köh, hengissä on hyvä olla, no se on kyllä ihan totta. Pääosissa G. Eastwood, R. Wittmark, C. Powell. Ja ei lue mitään tietoja muita takakannassa, mutta mä voin teille kuulla kertoa. Tässä on kyseessä turkkilainen elokuva. Turkkilainen toimintaelokuva joskus 70-luvulta The Flying Superboy on se oikea titteli tässä. Ja siis kolmoskanavan julkaisu. Tosi harvinainen, mä oon pitkään tätä ettinyt, sillä jodain, siis niin kuin ennen vanhaa, mä, se kävi mun käsissä ja mä kattelin, mä katsoin, vittu tää oli perseestä, mä vein sen pois ja oon katunut sitä sen koko, koko elämäni sen jälkeen, koska tää kansi on niin siisti ja toi titteli on kyllä ihan omaa luokkaansa, anna palaa paskia, Se on varmasti semmonen, mikä hedättää huomioon kyllä videohyllyssä, aivan saletisti kyllä. Ja tota noin, niin. Tää takakansikin, kyllä niinku kolmoskanava äijä tykittää nyt kyllä parastaan tässä. Ää, Asiat riippuu mistä roikkuu. Tämän tarinan sankari ri roikkuu riippuliitimistään. Parempi niin, sillä maa polttaa jo veijarin jalkojen alla. Täytyykin olla aika kaali, jos keikkaa gangsteripomon rahat ja iskee hänen tyttäreensä. Siitä seuraa sellainen kiire, että tyrät rytkyvät ja pitkään. Sitä paitsi Nikkeli nahassa ei käy hiven aineeksi. <Sii> ai, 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 puhdasta kultaa. Mä veikkaan, että kun tämä kolmas kanavan äijä on säveltänyt tätä takakaasi tekstiä, niin se on varmaan kyllä nauttinut vähän hivenaineita sitten, että saanut näin hyvää tekstiä aikaiseksi. Yes, oi vittu. Ja siis tää on niin tää, tää on kyllä tosiaan tää kansi houkuttelee katsomaan ja sitten mä Jumala mä, mä pistin nauhan koneeseen ja mä katsoin sen ja ihsä että se oli paska. Se oli huono. Mä voin kertoa teille rakkaat katsojat, voi perse, niinku oikeesti niinku siis kuvitelkaa niin kuin huonoin Bud Spencer Terence Hill elokuva ja lisätkää siihen turkkilaisuus päälle ja typerää huumoria, niin kuin siis todella typerää huumoria, tosi paljon päälle, niin sitten te saatte anna palaa paskiainen. Siis, niin siis tarvii olla niin tosi, tosi raju että pystyy niin tämän katsomaan alusta loppuun kyllä. Ja mä tein se. God damn it, I did it. I fucking did it. Mm. Joo, eli siis, niin kuin, siis se on niin samanlaista huumoria, nämä on lähtenyt täällä niin Turkissa imitoimaan, kuin sitten mitä on justiin näissä Hilli ja Spencerin filmeissä. Mutta niin kuin, siis mä en ole muutenkaan niin lähtökohtaisestikaan, mä en mikään Bush Spencer, Terence niin Ja tässä niin kuin niitä halpoja imitaatteita on paljon, mä tiedän. Ja niin kuin ilmeisesti tää, tässä on yksi näistä halpoista imitaatioista. Mä en voi käsittää, että vielä niin 80-luvun puolivälin jälkeen jostain kumman syystä tämmöinen on tuotu Suomen videomarkkinoille. Niin kuin luulisi, että niin kuin tätä saisi niin tosi halvalla joka paikassa, mutta mä vähän epäilen, että justiin näitä justiin on tosi vähän tehty. Niitä on tosi vähän tilattu vuokraamoihin, koska niin kuin ajateltu, joo, ei vittu, kukaan ei nykyään enää, siis vuonna about 86 ei kukaan enää katso tämmöistä paskaa. Että niin kuin nykyään ihmiset haluaa, vittu, ne haluaa, ne dirty ja flash dancea ja Arnold Schwarzeneggerin, että nämä halvat kopiot ei enää riitä sitten. Niin se varmaan on ollut. Joo, mutta niin kuin lupasin, niin tosiaan kolmoskanava, hieno julkaisu, kolmoskanavat kuuluu aina supersäkkiin lähtökohtaisesti yleensä. Ja siinä on niin kuin yksi, semmoinen, niin kuin, yksi hieno sulkahattu, mitä on pitkään aina hakenut. Kyllä, ai ai. Ai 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 ai, ai. Kun on mahtavaa, mahtavaa perkelee. Semmosta, semmosta tällä kertaa, huh huh, meikä alkaa lopettele. Hei, kuulkaa. Bring Me the Blood of the Werewolf, meidän tekemä tämä ihmissusi-filmi, josta haluatte tykkäätte trash-filmeistä, niin meidän, tota, se tulee YouTubeen siis toinen päivä 11. perjantaina, ja kolmas päivä 11 samalla Trash Video Finland YouTube-kanavalla mm -hmm. sitten, niin meillä tulee tämmönen live-lähetys sitten. Tu, käykää katsoa tämä leffa ja muistakaa katsoa myös live-lähetys, koska siitä tulee hauskaa. Jos te olette tykänneet tähän mennessä mun videoista mm -hmm. ja live-lähetyksistä, niin varmasti tulette ehkä nauttimaan tästäkin lähetyksestä. Eli siis Trash Video kanavalle tilaukseen. Pistäkää tilauksen ja pistäkää tämä mun kanava tilauksen, jos se ei joo niin tehkää se äkkiä ja antakaa mulle kommenttia. Toivottavasti... No, ette kauheasti suuttunut mun tota noin, niin, tosta hirveästä haukkumisesta, kun mä haukuin Marvelia, mutta niinku, siis mä en nyt ollenkaan nähnyt mitään Venomia ja mä lähtökohtaisesti pidän näitä sarjaa, yhä elokuvia kyllä niinku, ihan täytenä paskana, mutta niinku, älkää nyt sen, sen takia niinku, tulko lyömään mun. Okei, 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 okei. No niin, hei, musiikki päälle ja seuraavan kerran, moro!